c'est Philippe du Canada. Je suis un peu perdu, vous pourriez m'aider? Mitä tää Kanadasta? Mitä oikeesti Sodankylästä? Sodankylä, mes amis m'attendent à Sodankylä. No, sinne kirkolle on kyllä vielä matkaa, mutta kyllähän tämä Sodankylän kuuluu. Istu alas. Désolé, mä ois kumpaa. Juotko jotakin? Boa, coffee. No, on mulla kohviakin. Siinä kuulimme tunnusmusiikkia elokuvasta Ensi kylän kösti. Ja seuraavaksi menemme Rossi-musiikin pariin. Tämähän on tuttu biisi. Tämähän on siellä Motorikoskiössä. Niin, minäkin olin siellä. Koskaan huuhtanut kultaa? Viikon luontoeen. Niin justi! Ja lorisi? Kun minä kun sain tämä vaskollinen, niin minä menin Tankavaran kullanhuuhtakisoihin. Ahaa. Ah, se pienessä. No niin, tässä sitä ollaan Tankavaran kultakisoissa ja tarkoitus olisi voittaa nääkin kisat. Olikin naisten kisat, että eihän tähän pääse osallistumaan. Ja lähteä sinne lasten altaaseen. Samahan se on, mistä sitä kultansa kaivaa. No onhan se jonkunlainen. Joo. Kyllä se siinä oli. Tämä kisa. Ja olisiko tällä voittanut kisaa, mutta
Melkein. Aisten siellä kisassa ainakin olisi tullut toiseksi. So with this we can live happily ever after. Thank you. Joo, annoinpa tulle Japanin tytölle muistoksi tuo kultakimpale. Aivan kuin olisi junaa tulossa. Ei sieltä mitään tuu. Lähetäänpä kokemaan katiskaa. Ruukaatko se sinä syödä, Kalle? Kovi on pikkuinen, mutta tuosta se oli siellä piliikki kisoissa talvella. Jaa. Tuleeko sitä kalla? No ei, koska et pahimmin oot tullut vielä. Jaa, no annapa minäkin kokkeile. Kokkeilepa sinäkin. Eihän näin pienellä koukulla voi mitään kallaa tulla. Saitko sä mitään? No ei sitä oikeastaan tullut kuin pikkusia. No, kyllähän tuolla koukulla jo pitää saada kirompia. Mä miten pikkusia? No, voi mahtavaa. Onneksi tuli kuten repullinen, että saa sopaa. Ai oikein repullinen. Joo. No, kyllä niistä sopaa. Kokkelepa sinä. No minä perustan. Niin justi, että oot kova sauna. Meilläkinhän se on juhannuksena oikein perinteenä. Sitten minä ruukaan mennä tanssimaan. Sieltä minä löysin oikein mukavan tanssikaverin. Kuka se esiintyy? Eero Matta. Paljonko lippu? Se on 10 euroa.
nauraa. Niin, onpa halapa. Halapa, halapa. Kyllä on halapa. Minä oikeastaan tanssijassa, mutta ne on hyvä näyttele. Niin kuin Jack Nicholson, tajuatko? To be or not to be? Oui, oui. To an actor. Jean Nicholson, le film One Flew Over the Cuckoo's Nest. Sano nyt ensin, mistä oot tuon takkis varastanut. Jopa meni jauhot suuhun. Saarnamies muka. Ennen kuin jatkat herjaamistasi ja synnillistä menoasi, vastaa minulle. Vastaa. Jos taidat, niin. No kysy. Vastaa minulle ja meille kaikille. Mihinkä sinä olet matkalla? Minäkö? Mekö? Eihän sinä nyt sen tiedät. Hulluja huoneen. Tämän näköinen se hullu on. Sen me näkee Sokja Reeta, ketä hullu se on. Että meillähän on tällainen maailman kuulut Midnight Sun filmifestivaali. Kai sinä nyt tiedät. J'en entendu parler, je crois, de Midnight Sun Film Festival. Oui. Niin justi. Se on bien, se. Tuupa katso, kun mulla on täällä semmonen elämää suurempi saunaveli. Thank you.
No niin, arvoisat kutsuvieraat, yhteistyökumppanit ja tekijät. Nimeni on Ari Lehtola ja toimin Sodankylän elokuvakeskuksen projektipäällikkönä ja on ilo ja kunnia toivottaa teidät kaikki lämpimästi tervetulleeksi tähän Sodankylän elokuvajuhlien 20-vuotiselokuvajuhlien avajaisnäytökseen ja Mun Lappi elokuvien ensi-iltaan. Jos tuota kokoaisit tämän festivaalin tarkoituksen tällä hetkellä, niin se on tavattoman yksiselitteinen. Ja ehkä liittyy siihen, että toisin kuin 20 vuotta sitten tai 19 vuotta sitten, jolloin tässä aloiteltiin, niin elokuva on melkein tullut tiensä päähän. Paitsi täällä. Would you remember the first film you ever saw? I think it was Snow White and the Seven Dwarfs. I remember I was a very big Snow White fan. I identified with the dwarf Dobby. I remember. But that makes sense because that was made in 1939, so I would be like, you know, 3 or 4 years old. Sitten yksi semmoinen sensaatiouutinen, joka tuli muutamana vuonna tuli oli se, että siis etusivun juttu oikein, siis semmoinen, että Sodankylän elokuvafestivaalien viikonlopun aikana 7 ihmistä heitetään. Me suhtauduttiin hirveän nöyrästi siihen, siis sillä tavalla melkein matelevaan kuntoon mentiin, että järkyttyä, että meidän pitää jotenkin kuitenkin alkaa kouluttaa uudelleen tätä yleisöä. Mutta sitten joku tsekkasi tämän asian ja todettiin, että tavallisena viikonloppuna täällä on 30 ihmistä. Näpä laitan saunan lämpenemään. Katsele sinä vaikka tuota albumia sillä aikana. Siinäkin minä olen kommatissa mäkiä laskemassa. On se vähän kumma, miten sieltä löytyy sopivat monot. Kato vaikka jalan koko 47,5. Nyt on iso tietenkin. Onko hyvä? Mulla oli viimeksi mä keltaisin, niin ne oli iso tietenkin. Minkälaista? Tuolla. No, 3/5. Niin. No niin, otetaan ne. Selvä. Joo, ota jokkeri tuosta meidän lumilaua ja lähden vetämään pari punkit. Hyvä! Joo. Sitten on vitosessa Inikka, Johanna, Jenna ja Saana ja lumeet näin.
Mitä Lauri? Joku lähti kotiin? Ei. Ku mitä vaan? Menen vielä tuon kahvilaan. Aha, ja tulistelemaan. Hyvä. Vähän loikittua. Joo, tää nyt on tämmönen sopivan kokoinen mökki näin isolle miehelle. Kattele vaan rauhassa ympärillesi. C'est bien petit, mais vous gardez ça propre aussi. Vous jouez de la mandoline? Soitako sinäkin mandolinia? Minähän soitanko semmonen Väinämöinen. Tämä on yhdeltä luoston keikalta. Ensin meinasin myöhästä, mutta sitten minä juoksin sinne. No nyt tuli kiinni. Niin, mutta kun mä soitin sen verran nopeampaa. Ja mulla on kiire potun nosto. Pitääpä tuota, kun se painaa niin paljon. Minä käyn sen sitten hakemassa. No sitten! Tämmönen paikka. Joo, savusauna. Koskakkaan tämmönen sauna tehtiin. Niin, sanotu appiukko, että 4-7. Jaa. Viime kesänä. Ja nyt jo valmis. Viime kesänä entiset. No niin, sauna on valmis. Oh.
vielä lisää löylyä? No, no löyly, no löyly. Joo, joo, no lisää löylyä sitten. Älä innostu, älä välillä uima. Olipa vaan hyvät löylyt. Joo, hyvä, että kelepa. Joo. No niin, mä voin sanoa tohi, että... Joo. Tästä on velkaa. No jos 10 pottua sais, niin sais perunarieskää. No tässä. Tässä on 12, että vähän hyvä miehen lisää pikkusen. No joo, jos keittää muu ikkupotut siitä sitten. Terve Eeva. Tässä olisi 10 pottua, pitäisi perunarieskä saada. Onnistuisiko? Joo, kyllä onnistuu. Ne on tuota Mäki-Halvarin Harrin tilalta, että niistä pitäisi oikein hyvä perunarieskä tulla. Joo. Meneekö kauan? No, ota kahvit autellessa, niin ei mene kauan. Joo. Jaha, ja mitähän mä oon velkaa? Ehkä mä kuulen mitään velkaa, on niin hyvät kohdat. Saat tulla ihan näin. Joo, no kiitos. Tämä onkin erityisen tärkeä riesi. No niin, joo, hei. Kiitos. Olipa vain mukava uija ja käydä saunassa. No siellä se taas. Aslakki, se ambulanssi ja helikopteri vie jotain. Aina helikopteri. Mulle kävi kerran näin, kun minä olin mettässä ja...
No täällähän se kösti on. Me ollaan etitty sinua. Ilmoittivat, että sä oot loukannut jalan. Joo. Mitäs on sattunut? No, mitä nyt tuolla mettässä vähän kompastui. Jaa, no mikä sieltä sun on? Se on tämä vasen. No kerros nyt vähän, miten se kävi siellä. No, siinä nyt käveleskeli ja puuosu jalakäälin sit. Jaha, ja mikäs paikka se on kipienä? Siitä, mistä luut törröttää. Tästä näin. Sattuu koko vasta. Kyllähän se aina sattuu. Joo, kyllä tämä on ollut röntgeniin vietävä ensimmäisenä. Joo, otahan se pyöräpuoli sieltä. No niin, kerveellä jalalla sitten astut tuota. Äläpä vielä hätäile. Niin, äläpä hätäile, panhan nämä jarrut. No niin. Siitä vaan. No niin, selvä. Jatketaanpa sitten, kun on kuvaa teissä. Ne tämä näin ja tämä vähän se pannaan tuonne. Juu, että on joo. Ja jarru pois. Meidän ei tarvitse sinne tullakaan. Päivä. Päivä. Mitäpä etsit? Jotakin pahanmakusta rohtoa, kun jalakaan niin kivistä. Ahaa, niin sitten on tuolla toisella hyllyllä. Täällä päin. Olisi tämä särkylääkkeet. Oletko allerginen? En. Olisiko perinteinen purana? Ole hyvä. Kattopa, Heikkilaari, mikä sinä täällä? Täällä ollaan taas. Oot tullut takaisin? Kyllä. Jaa. Ja mistä? No sieltä etelästä. Jaa. No, siellä on oltu 5 vuotta ja... Jaa. Mukava oli tulla takaisin. Onpa vain mukava, kun joku muuttaa tännekin eikä aina vain pois. Tännehän on hyvä tulla. Joo. No niin, olipa mukava nähdä, mutta jutellaan sitten paremmalla jalalla, kun jalka on vähän kipi. No niin, hyvä. Onko sulla jalka kipiä? Mitä, mitä siihen on sattu? No tuolla tunturissa vähän kampuun. Odotas, me autan vähän tätä ovea auksua. Eikö pahasti? Eihän sinä nyt pahasti. Tää nyt vähän helikopterilla. Joo. C'est bon ça, vraiment bon. Merci, t'es un bon cuisson. No niin onkin. Justiin tää hillakausi, se pistää ihmisten päät aivan sekaisin. Minä en oo ite yhtään näitä hillojen perää. Mitä nyt vieraaks varaksi vähän keräilen? Tuota, tuolta näkee hyvin se minun hillajänge. No käydään katsomassa. Kyllä tämä nyt riittää. No kattoppa tuo. Mikä? Ei siellä minun suolla joku. Tuolla. Ei. Joku poimi hilloja minun suolla. No niin poimi. Ei nyt tuli hoppu. Enää. Joo. Susia vielä. Mitä susia? Tuossa olet laskematta. Joo. Joo. Kippistä vaan. Santi. Ja eikö sulla enempää rahaa ollutkaan? Katso!
terve. Onnaa jostain. No niin. Meinaako itse pelataan? No ei jatkolla nyt oikein harjoiteltu, vaan taito päässyt ruostumaan. Joo. Minä voisin kyllä järjestää semmosen saunaillan meille, niin voitais harjoitella. Ei, se oli suon aja. Milloin saunataan? Pitäis katsoa, koska se tuo rikaati, kun me tää joutaa. No näin tehdään. Joo. Siideri. Siideri. No niin, arvoisat Tupen pelaajat ja pelaajien taustajoukot. Tuppi on järki-ihmisten ja ajattelevien ihmisten peli. Tupessa on sellaista kohtoa ja ymmärrystä, että ilman rahaa voi pelata sitä päiväkausia. Ja mikä mukavinta, niin se tavoitteena on saada pelikaverit täydelliseen häpeän valtaan. Se on niin kuin koko sen pelin idea. Siinä ei pelikaveria, siis sitä toista paria kohtaa tunneta minkäänlaista sääliä. 19 Tupen SM-kisat on näin juhlallisesti avattu. Tervetuloa. Tämä kuuluu Tupenpelon säätöön, että pitää pikkus ottaa kuppiin. No niin, eikä oteta yömyssit. Se on tapana, että kerralla vaan, että hölkyn kölkyn ja kippis. Aha, hölkyn kölkyn sante. Sante! Eikö olekin hienoja valokuvia? Ei tuu kuule aika täällä pitkäksi. On sitä kaikenlaista tekemistä on, niinku justiin tuun papukajapuussa, niin vessassa käynti, niin se on melko vaikea. Siinä on se paikallinen liikenneympyrä. Minä kyllä tunne kannuta kaikkia ketään. Niin. Se on justiin, että mulla ei oo sitä digikameraa, että ne kuvat tulee. Aurinko nousee idästä ja se mereen laskeutuu, vaan ei merta näy, vain taivas ääretön. Mies yksin taivasalla puun kaarnaan kirjettä kirjoittaa ja sytyttää sillä nuotion palamaan. Tuli nokisen pannun kuumentaa, tuo kylmään yöhön lämpöä. Mies huopaa, tulen ääreen kietoutuu. Hän liekkien leikeistä lumoutuu, ja kun tuuli ilmaa pyörittää, niin hetken savu silmiä kirvelee. Ilta-aurinkoa ei enää näy, ja mies vain katsoo eteenpäin. Savun sieraimissaan tuntee, ja suden yksinäisen kuulee ulvovan. Tää tie on vapauteen. Mies käärii sätkän viimeisen, mut heittääkin sen nuotioon. Hän hetken päästä kääntää kylkeään. Tulen loimu selkää lämmittää, levottoman mielen rauhoittaa. Ja sielu siirtyy unen maailmaan. Sivansa kanssa susien ja uskoo lauman johtajaan. Hän näkee taivaan kannen kirkkaan punaiseen ja kiittää sitä katsomaan. Kylmä hiipii huovan alle ja sen kanssa todellisuus
Uninuotion myötä pois on hiipunut. Hän repun laittaa selkään ja lähtee kulkemaan. Ei polkua voi tehdä yksi mies. Aamuaurinkoa ei vielä näy. Ja mies vain katsoo eteenpäin. Savu sieraimissa tuntee ja suden yksinäisen kuulee ulvovan. Aamuaurinkoa ei vielä näy. Ja mies vain katsoo eteenpäin. Savu sieraimissa tuntee ja suden on no lähetään sinne Sodankylään, herää jo! Köskis pass. No heräsithän näin viimein, tulehan aamukahville. Minuakin sä väytti tämä. Sain sen yhdeltä tutulta. Aika muikia ilme. Onpa mielenkiintoisen näköinen kuva. Jaa, terve Aate! Terve! Mä oon tämmönen työpoja. Tämmönen tämä. No joo. Tämä on kaikenlaisia. Joo, ja saattaa siellä uitostakin, kun sato paljon lunta. Mitäköhän naat nyt siinä tekemässä? Tässä on tämmöstä Lapin emännän arkea tässä. Koiraa ja takka. On semmonen kuutamopäivä. Ja sitten vähän pilviä tuossa. Ja susihan sillä on persauksia tulossa. Niin, tietenkin. Keskellä täyttää koira. Susihan se on. Ei pelota vielä yhtä. Tuota niin, sitä mantolinia minä tulen. Se on kuule tuota, me vaihdettiin sen mopetin. Jaa. Sattu semmonen sopivaa käyntöri. Joo joo. No mitenköhän sitä sitten? Tuota, me on tässä varannut sulle tilalle tämmösen sotilashuumoripatsa. Joo, tuo onkin oikein hyvä. Minä tiedän justiinsa paikan, minne se laitetaan. Se ei ole niin meluskumaan. Joo, joo. Minä sitä oikein osannut soittaa. No niin. Terve! Hei, ootapa vähän. Tämä meinas unohtaa. Joo. Minä meinaan antaa sen kummipojalle lahjaksi. Saa nähdä, pääseekö parku vai nauru. Sen nimi on muuten Kasmir Jesse Julius, minä kastan sinut isän ja pojan ja pyhän hengen nimeen. Amen. Nyt voit kuivata. Hattupas, mitä se kummista sulle toi? Sulla oli viimeksi samanlainen ilme itsellä. Hei, kulpa. Puhu jotakin. Sano kösti.
näyttää sulle, mikä tuo on. Täällä. Mikä se on? Mikä se on? Käypä kattomassa. Se on siinä. Oho. Ja siinä oli jääkäriprikaatin ampumatiedotteita. Sodan kyllä sanotaan myös pyssykyläksi. Radioalueellamme esiintyy. Siellä on armeija kaikki. Olli Haapa. Tai onko armeija? Pum pum! Kappale nimeltään. Kersantti ja kaikki. Minäkin olin armeijassa uusin kokeen, että Hers, yes sir, herra kersantti. Yes, yes, Finnish Army. Työtä sergeantalla, kuupuilla, pum. Joo, pum pum. Niillä oli vasta joku isot juhlat. Joku täytti 40 tai jotakin. Minäkin olin siellä katsomassa ja siellä minä huusin piruuttani mukana, että hyvää päivää jääkäriprikaati! Vietämme tänään Sodankylän varuskunnan 40-vuotisjuhlaa. Vuoteen 64 saakka maan pohjoisin varuskunta oli Oulussa ja jääkäripataljonnan siirto Vaasasta Sodankylään merkitsi Linnuntietä yli 500 kilometrin hyppäystä. Vilkkaasta kaksikielisestä läänin pääkaupungista kokonaan toiseen ilmastovyöhykkeeseen ja kulttuuriympäristöön, rauhalliseen maalaiskirkonkylään. Mutta kuten tiedämme, alkuvaiheen pienten epäilyjen jälkeen osoittautui, että Sodankylä ja sen kirkonkylä oli erinomainen valinta varuskunnan paikalla. Niinkö, minä tuli palauttaa näitä kalsareita, kun minä olin 89 intissä ja minä otin lainaa, kun mulla ei ollut muita puhtaita. Sitten ne vähän unohtu. No, eikä nämä enää mahu edes viereenkään. No sitten ne joutaa kyllä pois. Joo. Kovassa käytössä on ollut, mutta kiitos, minä kerron tämän eteenpäin. Joo. No, niin hyvää päivän jatkoa. Päivä! Päivä!
Mikäs, mistä tämä oikein on? No, minä tulin palauttaa tämmöstä peltimukia, kun mulla jäi intti aikana tämmönen kuitille. Jaha, no kiitoksia. Tiedätkö mitä, nämä on kyllä vielä poistunut 6 vuotta sitten käytöstä. Ja tässä kun tehtiin inventaariota, niin meillä on yksi ollut nimittäin ollut hukassa. Joo. Ja sitä on kissain koiran kanssa nimittäin haittu. No niin, olipa hyvä, että siitä on apua. Kiitos. No, minäpä meidän sotkuun. No niin, kiitos. Hei. Päivä. Kuka se Emme on? No kun tuolla luki, että Emme myy siviileille munkkeja pussuja. No. Mitä kysyt? Mitä? Ei. Aika pitkä aika. Ei, mehän varmaan tarjoaa tämän munkin. No kyllä. No joo. Selvä. Mitä se puuhaa nykyään? Hei, tässä joua nyt juttelen. Täytyy mennä. No ei, kiire sen. Muistathan sinä sen tuppiin. Sotkussa tuli yhtäkkiä mieleen, että pitäisi se tuppiltakin järjestää. No mihin köstiläkiin? No minä sitä puraa etin, kun minä piti se tuppiturnaus järjestää. Vai puraa? Niin. Tulepa hyvä mies katsomaan. Täällä on kunnanjohtaja Vesa Tuunainen. Voi ei. No se ei ole varmaan mikään tuppimies ollenkaan. Sitä minä en kyllä tiedä. Ampe, Sanankylä. Joo. Sinä on syövä. Joo, nyt tulen alla kohta kirkon. Oi, ça a été bien cette semaine, mais je cherche toujours mon ami Pascal. Tässä tämä Sotankylä nyt sitten on. Tää on pizzeria, on huoltoasemalla ja toimintaa. Tuolla on sitten matkatoimisto, jos haluat takaisin Kanada. Urheilu, liike ja tämä riisiliima ja muuti liike. Sellaista poista pistettä. Tietokoneliikettä, jos tarvitsee. Tässä on sitten se kuuluisa elokuvateatteri, missä on festivaali, eli Vilimaa. Tässä on sitten se seitapaa. Sitä on tehty se laulu. Tiedät sinä sen laulu. Kappa löytyy ja tuolla on sitten Roben lupi. Sitä on joskus kaljalla istunut. Hei, Pascal! Näin. Lishile avitla mina mini Lazaro nite Mozambique nkombela kun kombandlela yaku ya Sirankula. Ha, na totta kai.
Ah, mais c'est bon, hein. T'es un bon cuistot quand même. Merci. Ok, anna mennä vaan. Okay. Mm. Très bon, hein. Merci, hein. T'es un bon cuistot. No niin, jo. Eihän minä oikeesti näytellä ossa. Eikö tanssia? Eihän minä oikeesti tanssia ossa, mutta... No niin vaan, niin helvetin hyvä näyttelee. Tajuako? Niin kuin Jack Nicholson. On tupiiro, on tupiiro. Älä niin no, eihän minä oikeastaan tanssia. Se on se, että en ole näytä. Täällä kun kompensee. Michele, avec la mine, mini Lazaro. Un combella con combandela, ni tan sudanku. Oh my god. Un combella con combandela ya kuya suranku. Ni tiedän kuin päässä. Vai säästä on päästä. Tä. Tä. Mä en se en vielä. Vanhuksenakin löysin minä oikein mukavan näköinen emä. Me olen monilla kalavesillä ollut, mutta en ole nähnyt ideitä opittavan. Varmaan. Ei mistä. Katsotaan varmaan. Jaa, mitähän mua pelkää? Anna mieltä. Mitähän mua pelkää? Mitä mua nauraa tuolla takalla? Otetaan vaan uudestaan. Eikäkö, onko hyvän näköinen patsi? Oikeesti minä puhun niin hyvin suomea.